Rakennusoulu Antti Ahola toimii pääasiassa pääkaupunkiseudulla. Meillä on toimipiste myös Lahdessa, joka on toiminut nyt 2 vuotta. Meidän yrityksen vahvuus on saneerauskohteissa. Meillä on erityyppisiä saneerauksia muun muassa historiallisissa rakennuksissa, jotka on erilaisilla suojelumerkinnöillä merkitty. Meillä on Lahdessa esimerkiksi aika paljon linjasaneerauksia. Meille on yrityksenä tärkeää, että me voidaan luottaa meidän yhteistyökumppaneihin. Esimerkiksi tilaajavastuut pitää olla aina tarkistettavissa ja työntekijöillä pitää olla paperit kunnossa. Ja siinä mielessä ollaan oltu tosi tyytyväisiä esimerkiksi Suomen Asbestipurku Oy:hyn. Muutama vuosi sitten lainsäädäntö kiristyi huomattavasti esimerkiksi asbestin ja muiden haitta-ainepurkujen suhteen, joten nykyään purkutyö on erittäin tarkkaa ja tärkeää tehdä oikein. Kaikki ilmoitukset esimerkiksi aluehallintovirastolle pitää tehdä ajoissa ja asiallisesti. Suomen Asbestipurku Oy on toiminut asiallisesti ja heidän kanssaan on ollut mukava tehdä yhteistyötä. Ja heidän työntekijänsä ovat joustavia tarpeen vaatiessa. Joustamista vaaditaan muun muassa siinä, että työmaalla tulee aina yllätyksiä ja asukkaat ovat paikalla. On tosi tärkeää, että asukkailla on turvallista olla kotona myös purkutoiden aikana. Pääurakoitsijana meille on tärkeää, että sovitut työt hoituvat sovitusti aikataulussa ja kaikkia lain pykäliä noudattaa.